lupausta. No niin. Muistikortti tyhjeni, mutta ei kun anteeksi täyttyi ja nyt se on tyhjennetty. Mutta nyt tässä meillä kypsyy hajusta päätellen valkosipuli. Ja onko salottisipuli? Salottisipuli. Kyllä. Se äskeinen alustus ei muuten mennyt filmille. Eli äskeinen alustus, niin tänään... Se on poistettu. Tänään valmistamme, no kokkimme kertoo meille, mitä valmistamme tänään? Otamme ensin ryypyt. Myös kuvaajalle. No niin, kiitos. Mistä maasta tämä luomuviini olikaan? Mä olin ranskalaista luomuviiniä. Ranskalaista luomuviiniä, jonka merkki oli... Alsace. Alsace. Ei Alsaciira, vaan Alsace. Alsace. No niin. Kyllä. Nyt on lisää juuri. Tässä kuulotellaan näitä herkkuja, eli salottisipuli ja valkosipuli. Sen jälkeen lisätään hieman oliiviöljyä. Asiantuntevasti noin lurahti sinne. Täytyy musta joka välissä ihan pieni ryyppy. No, se ei tuottane ongelmia mitenkään muistaa sitä, mutta ei. Hyvä, että olen erittäin otettu tästä, että minulle sallitaan tilaisuus kuvata tällainen huippukokin huippuhetki, ottaa pieni ryyppy. Ja mitähän sinne nyt lisättiin? Juuri nyt lisättiin 0,5 grammaa sahramia. Sahramia, eli maailman kalleinta maustetta, jonka kilohinta on 2600 €. Eli mehän emme Joukokylässä tietenkään turvaudu mihinkään halpoihin normaaleihin sipuleihin ja pippureihin, joita saa 99 senttiä 100 grammaa, vaan me käytämme sahramia muun muassa. Muihin maustehässäköihin palaamme aivan pian. Arvoisat katsojat, älkää hätäilkö, niihin palaamme pian. Ja nyt lisäämme reilusti oliiviöljyä, jonka jälkeen mitä kaapista löytyykään? Kaapista löytyy puhdasta merisuolaa. Reilu ropaus. Tämän jälkeen lisätään nämä kainuulaiset perinteiset raaka-aineet. Perinteinen raaka-aine. Eli sinisimpi. Voi tästä kuvaajan ominaisuudesta lähellä olevana kertoa, että tuoksu tällä hetkellä on valkosipulinen, hieman sipulinen ja hyvin miellyttävä. Ravistellaan hetki ja kansi päälle pariksi minuutiksi. Jatketaan kohta. Joo. No niin. No niin. Avatpa kansi. No, on kulunut noin 2-3 minuuttia tässä välissä. No niin. Täällä alkaa olla lämmintä. Niin näkyy. Pyöritellään simpukana hetki, jonka jälkeen tätä Alsacea. Eli näytäpäs etiketti, että innokkaat kokkailu, jotka aikovat harrastaa kotikokkausta jatkossa, niin tietävät tämän näköistä viiniä sieltä. Eikä kyykystä tarvitse tätä, tämä on ihan ylähyllyllä. Tämän jälkeen kadetaan noin desistä litraa valkoviiniä, vähän riippuu siitä, että mitä sitä sattuu olemaan jäljellä. Niin, ja kuinka haluaa kokki itselleen jättää. Jätän itselleni noin puoli desiä, jonka jälkeen sekoittelemme hieman. Ja kun näemme, että höyryä muodostuu, annamme olla, pistämme kannen päälle ja annamme olla noin 2 minuuttia. Palaamme taas asiaan. No niin, hyvät katsojat, tervetuloa. Meillä on tässä hautunut viinissä 2-3 minuuttia sinisimpukat ja kokkimme täällä. Jaha, no niin, kokkimme. Voisitko kertoa, missä ollaan menossa täällä? Nyt ollaan siinä vaiheessa menossa, että meillä on vaikka niinku simpukat ovat valmiit, jonka jälkeen lisätään, otetaan lanto pois levyltä
Meillä on täällä Maustehässäkkä. tuoreita yrttejä, joista käytetään noin puolet tänne. Tilli, persili ja timjami. Jonka jälkeen sekoitetaan. Kissan juomakuppi kaatui kuvaajan varpaille juuri. Jonka jälkeen otamme espanjalaisen luomusitruunan. Raastamme siitä noin puoli kuorta. Jonka jälkeen pistämme kannen kiinni ja otamme pienen huikan. Testaamme viinin laadun, että tulihan oikeaan viiniin tehtyä nämä sinisilmukot. Kyllä. Kyllä. Ja kauanko tässä kulunut aikaa, että seuraavan vaiheeseen? Tässä seuraavassa vaiheessa sen kuluu aikaa noin 2 minuuttia. Selvä. Palaamme 2 minuutin päästä asiaan. He's telling us how to manage and how to valmistaa. Make mussels. Mussels. Okay. 2 oysters. What is our next step in this food? Our next step is we look at here and we see that the mussels are ready. Ready, and they look very well, Yes. I think. Then we take this otamme nesteen talteen. Nesteen talteen. We take Sauce. the sauce of the... Mikä on Hot. toi? Dry the blue oysters from And we clean this Clean the pot. pot. Yes, pot. So now we have the what we are eating today. Here. They look very delicious, and my... you burn my Yes, yes. varpaat, my toes. Ai fuck. Ai saatana. Now we And there is a... kaadetaan tämä neste takaisin tänne. Put it back in the pot. Yes. Okay. Okay. High heat. High heat. High heat. How heat? Very heat. Very heat. And add some cream. Some cream. Okay. Now just boil it. Boil it. How long it takes? Just about when it goes to half. Boil the charge. Sauce. I got some beer Can. on my head. Okay, we come back to our kitchen about few minutes. Can. Please wait. Lepootin. This is very, very, very good kitchen, I think. Mikä? Whole time my glass is full of wine. And the wine what we are using today to do this food is Niin sun täytyy esitellä, että it's by France, France. like this. Use this. This is very good wine for this food. You know. Yes, yes. And another
very good wine in to eat this food is this. Suosittelen. And this is come from our kitchen because our friend Simo, who is here, bring it to us. Thank you very well. I bought it from Baltimore. From Baltimore, yes. Baltimore's Alko, Finnish liquid shop. Okay, store. Liquid store. Okay, and now what is happening here? The sauce is going to boil. It's about 5 minutes. We make this reduction. Reduction, yes. And I can tell you, my friends, this smells very good. It's very tasty, I think. It's And listen to music. What is here in backside? Lemmy. It's Lemmy Kilmister. Here we have thyme, saffron, and parsley, and white wine. White wine, yes. No niin, tervetuloa takaisin kotikeittiömme. Kainuuseen, Puolangalle, pakkasta 29 astetta. Kokkimme Kärkkäinen juuri kävi vetämässä tupakkia tuossa 29 asteen pakkasessa, ja häntä ei edes näytä palelevan, koska hän on teepaidasillaan. Suomalaiset ovat suomalaisia ja ulkomaalaiset ovat sitten jotakin ihan muuta. No niin, tällä hetkellä meillä keittiössämme tapahtuu sitä, että tämä keitin liemi, mitä äskettäin oli tuossa, näytän täältä, juuri näiden sinisimpukoiden seassa, on nyt keitetty. Ja nyt ne kaadetaan tällaiset tavallaan jo tarjoiluastiaan. Hienoon valkoiseen astiaan, noin. Ja tälle liemelle, kokkimme kertoo, mitä tälle liemelle nyt tehdään, mikä tässä kattilassa on. Mikä on juuri keitetty. Se on kiehunut. Tämä liemi on keitetty kassaan. Lisätty vähän kermaa. Tämän jälkeen se kaadetaan näiden simpukoiden päälle. No niin. Sinnehän se meni kuin vanhaan naiseen. Tämän jälkeen lisätään loput tuoreet yrtit. Tuoreet yrtit. Ja raastetaan sitruunan kuorta. Some lemon. Jonka jälkeen veitsi. Knife, yes. Ja puolitetaan sitruuna. Ja Half of lemon and the juice. squeeze is the juice. the juice, yes. Looks very delicious, I think, yes. Soppa. Simpukkakeitto. And that's it. That's it. Thank Let's you. eat. Let's eat. And don't forget about the And first of all, don't forget to have some little drinks for a while and for all the time to cooking some food like this or whatever else food you make. Thank you. We'll come back and we have some very interesting interview coming up for our program tonight, because we had some little special guest here and his name is Tuomo. Thank you.